Miku, missä tämä on? Tämä on keinukalio. No. Niin. Me käveltiin. Se on hyvä. Tuolla vielä pikkamerkkiä. Mennään. Mitä te teette, Miku? Mitä te teette? Miku, oletko toi? Niin. Joo. Hyvä. Hyvä, sinä osaat. Yritä vielä. Yritä. Kohta. Mä antaa sulle rahaa, jos sinä kipeä ylhäällä. Pystypäs. Niin. Pystypäs. Pyöriä vai pyöriä? Osaatko pyöriä? Sun pitää itse pyöriä. Tuu tähän nyt. Sä voit mennä siihen. Katsotaan pyöriä. No tolee. No ei ole mestarita. Kato. Joo, aina haluaa tonne edelleen. Kato. Toi on lempäristä paikasta. Onko tää lempipaikka sinulle? Onko? Onko tää lempipaikka sinulle? Ajaa.